Mulla on täällä haastateltavana Rand Mohammad Deeb. Tervetuloa. Kiitos. Sä oot vuoden 2019 pakolaisnainen. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja tämän haastattelun tarkoitus on saada sun tarina talteen. Ja aloitetaan siitä sun taustasta. Eli mistä sä oot kotoisin ja miten sä oot päätynyt tänne Suomeen? Olen kotoisin Syyriasta. Ja ennen Suomeen tuloa paettiin Syyrian sotaa Afrikkaan, semmoiseen maahan, jonka nimi on Mauritania. Ja sieltä sitten Suomeen kiintiöpakolaisina. Siis tulin perheeni kanssa kyllä tänne Suomeen. Milloin sä tulit Suomeen? Tulin helmikuussa vuonna 2017, niin noin 2,5 vuotta sitten. Joo. Miltä susta tuntui tulla tänne Suomeen? No alussa mä en halunnut ollenkaan tulla Suomeen. Olin niin surullinen ja pettynyt ja tuntui siltä, että elämäni jää tähän, koska silloin mä opiskelin lukiossa siellä Afrikassa. Ja olin valmistumassa itse asiassa, eli ylioppilaskirjoitukset olisivat olleet 3 kuukauden päästä. Mä en ehtinyt niihin, koska kiintiöpakolaisena ei voi tietää milloin se lähtö on, niin sen takia niin ei tiedetty ja lähetettiin ennen niitä, niin lukio jäi kesken ja mun piti sitten päästä lukioon uudelleen. Niin sen takia olin niin surullinen ja ensimmäiset viikot olivat silleen, että mitä mä nyt teen. No mitä sä oot sit nyt opiskellut Suomessa? No alussa kun mä tulin, minut ilmoittaututtiin semmoiselle kurssille, joka valmisti opiskelijoita perusopetusta varten. Ja mä olin silloin valmistumassa lukiosta, eli sille oli niin erilainen ympäristö ja silleen. Ja siinä oli toki suomen kielen opetusta. Ja se kurssi oli alkanut jo kauan sitten, niin sen takia mä en silloin pysynyt mitenkään kärryllä. Mutta onneksi mulla oli ihana opettaja, joka auttoi mua silloin ruokatauoilla ja selitti niitä vaikeita juttuja ja puhui minulle alussa ihan englannin kielellä. Ja sitten kun mä pystyin puhumaan suomea, niin hän oli silleen, että vau, sä pystyit ja silleen. Ja todella paljon itsenäistä opiskelua oli alussa. Mä opiskelin kotona ja yhteensä mä opiskelin keskimäärin 8 tuntia joka päivä. Ja sitten kesällä sitten mulla oli yksi intensiivinen suomen kielen kurssi, jossa oli myös todella ihana opettaja, joka oli ensimmäinen uskomaan siihen, että kyllä mä pääsen lukioon seuraavana syksynä ja oli silleen, että kyllä sä pystyt ja sulla on todella hyvä suomen kielen taso. Kesän aikana myös paljon itsenäisesti opiskelin. Ja sitten seuraavana syksynä mä pääsin kyllä lukioon ja olin ollut Suomessa vain 5 kuukautta silloin. Wow. Miten se lukio meni? No alussa oli todella vaikea sopeutua siihen uuteen ympäristöön ja lukion systeemi on todella erilainen kuin Syyriassa, omassa kotimaassani ja myös siellä Afrikassa oli todella erilainen systeemi, että kesti vähän aikaa, että sopeuduin siihen, mutta siellä henkilökunta on silleen superhyvä, että mulla oli todella ihana opinto-ohjaaja, joka auttoi mua ja ymmärsi sen, että en mä silloin ymmärtänyt mitään, että miten kaikki toimii. Niin hän oli niin kärsivällinen ja selitti kaikki asiat silleen, että ei hätää, voin auttaa. Ja sitten alussa oli todella vaikeaa, koska mä opiskelin vain kirjoista niitä juttuja, suomen kieltä, niin mä puhuin vaan sitä kirjakieltä, ei mitään semmoista puhekieltä tai en ymmärtänyt edes sitä hyvin. Ja sitten vähitellen sopeutuin siihen ja jo ekana jaksona mä sain kaikista oppiaineista 10. Ja sitten lukio meni hyvin ja alussa ensimmäisen vuoden aikana lopussa mä sain Nastopolin lukion parhaan keskiarvon ja sitten kävin lukion vain 2 vuodessa. Eli seuraava vuosi oli se abivuosi. Sä oot oppinut suomen kielen tosi nopeasti. Miten se on mahdollista? No, tuntuu siltä, että pitäisi olla joku motivaattori siinä. Että mulla oli se unelma motivaattorina. Mä halusin todella paljon opiskella lääkäriksi kuin isäni. Ja jo lapsena näin, miten hän pystyy auttamaan muita ihmisiä ja
miten hän pystyy piirtämään hymyjä muiden kasvoille, niin tuntui siltä, että mä haluan olla sellainen. Ja mulla oli silleen, niin kuin, lääkärin ammatti oli unelmana jo niin kuin lapsena, niin sen takia se unelma pysyi mukana ja se suru auttoi mua. Se on vähän silleen kummallista, mutta kyllä se suru auttoi mua todella paljon, koska mä halusin päästä siitä eroon ja mietin, että miten tämä on mahdollista, niin se opiskelu ja pitäisi niin kuin ehkä poistaa piti ehkä silloin poistaa sen niin kuin haasteen edestä eli suomen kieli silloin oli se haaste ja ymmärsin silloin, että sen voi poistaa vain opiskelemalla. No mitkä olisi sun vinkit muille, jotka nyt opiskelee suomen kieltä? No pitäisi ehkä keksiä omaa motivaatiota, koska jokaisella on oma tapa miettiä asioita. Ja vaikka ihmisinä me ollaan niin samanlaisia, mutta jokaisella on omia ajatuksia ja omia ajattelutapoja, niin pitäisi ehkä keksiä tai niin löytää oma motivaattoria. Ja pitäisi ehkä olla silleen tietoinen, että mitä mä haluan oikeasti, että mihin niin suomen kielen opiskelun jälkeen mä haluan. Jos mä nyt osaan suomea ihan täydellisesti, niin mitä mä haluaisin sitten tulevaisuudessa tehdä, niin pitäisi laittaa sitä ehkä silmien edessä ja sitten unelmoida sitä koko ajan, että jos mä opiskelen nyt suomen kieltä, niin mä pääsen tähän minun unelmaan. Joo, hyvä ajatus. Sä autat myös muita, sulla on oma YouTube-kanava. Kerrotko siitä vähän? No se alkoi silloin, kun mä totesin, että nyt mä olen tehnyt niin paljon töitä suomen kielen opiskelun eteen ja pitäisi ehkä jakaa tätä tehtyä työtä muille maahanmuuttajille. Ja ekana tuli mieleen, että voisi ehkä tehdä sellainen Facebook-sivu, jossa kerron vähän suomen kielestä ja kannustan ihmisiä sitten opiskelemaan suomen kieltä, koska kun mä tulin tänne, niin lähes kaikki sanoivat, että suomen kieli on mahdottoman vaikea ja sitä ei voi opiskella ja se kestää niin kauan, että sä ikään kuin pystyt ihan hyvin pärjäämään Suomessa, niin mä mietin, että voisi olla silleen hyvä esimerkki muille. Ja sitten silloin mä tein vaan posteja siinä sivussa ja kirjoitin niitä juttuja ja sitten mietin, että voisi ehkä tehdä semmoisia videoita ja silloin aloin tehdä niitä YouTube-videoita ja ne on tarkoitettu arabiankielisille opiskelijoille, koska mietin, että omalla äidinkielellä oppiminen on niin tehokas. Sanoit aikaisemmin, että se sun unelma on lääkärin ammatti, mutta ootko sä ajatellut suomen opettajan ammattia? Mä pidän sitä ikään kuin, tai mieluummin pidän sitä semmoisena vapaaehtoisena juttuna, että haluan kyllä auttaa ihmisiä sillä, ei silleen, että se olisi ammattini. Joo. Kiitoksia paljon mielenkiintoisesta haastattelusta ja tsemppiä tulevaisuuteen. Kiitos.